Isä, Anna täti, tulkaa pian! Tulkaa! Mitä nyt, Tuure? Onko jotain sattunut? Lennätin Leijon ja siihen tarttui täti! Mitä ihmettä sinä puhut? Tulkaa, mennään! Hei, mistä sait tuon Leijon? Löysin puistosta! Hän nappasi sen lennosta! Maija! Poppanen! Voit sulkea suusi, Mikko. Et ole edelleenkään kala. Anna pankki. Yhä vain taipuvainen kikatteluun. Voi tavaton. Sinähän se olet. Et ole vanhentunut päivääkään. Mitä? Muista käytöstavat, Mikko. Ei naisen ikää sovi mainita ääneen. Miten tuo jäi opettamatta? Olen pahoillani, enhän sinä minä... Sinä palasit. Luulin, että me näkisi enää. Onpa suurenmoista nähdä. Niinpä on, tosiaan. Tekö tunnette hänet? Maija oli lastenhoitajamme. Mikä sinut toi tänne pitkästä aikaa? Sama kuin viime kerralla. Tulin hoitamaan pankin lapsia. Meitä? Niin, teitä myös. Äiti opetti meitä. Osaamme kyllä huolehtia itsestämme. Tuurehan miltei katosi aivan äskettäin. Mutta löytyi sitten lopulta. Osaamme kaiken mitä hoitajakin. Maija Poppanen lensi Leijalla. Osaatteko tekin muka? Mitä tuo oli, Tuure? Ihan höpöä. Antaa hänen uskoa noin. Pieninä isäsi ja minä uskottiin, että Maija Poppanen osaa vaikka mitä mahdottomuuksia. Oikeastaan. Oikeastaan mitä? Oikeastaan haluaisin keskustella työstäni. Tuo sateenvarju puhui! Tuure, hiljaa. Nyt aikuiset keskustelevat. Mennämme yläkertaan, Tuure. Mutta se puhui! Minä puhulin! Tuurella on toisinaan melkoisen vilkas mielikuvitus. Huomasin sen. Sinulla oli sama taipumus nuorempana. Todellako? No, se on kyllä taakse jäänyttä. Onko noin? Eli työsuhteestani. Niin, puhutaanpa siitä. Katsos, kun minulla ei ole varaa... Sovitaan ehdot myöhemmin. Haluan kyllä vanhan huoneeni, ellei se ole aivan sekasorrossa. Ja pidän edelleen joka toisen tiistain vapaana. Olen pahoillani, mutta... Totta kai, Maija Poppanen. Hienoa. Se on sitten selvä. Minä jään. Noin.